Kuulit sä mitä ne kertoi täällä? Kummittelee. Joo, höpisemättä. Toinenkin värssi. En mä osaa sen toisen värssin sanoja, mutta tää kolmas, se on nätti tää. Tästä se kummitusääni lähti. Kuule, nyt se poika on kuollut ja kummittelee. Mä tapoin sen. Sanovat, että kasörin takana. Hei, anna tänne se harppu. Kuka? Ei sua pelota nukkua yksin. Ei! Te olette tänään olet töissä, tulee lopputili. Hei, Iikalle on tapahtunut jotain. Suuremmoista! Aitoa maalaiselämää!